ensimmäisen kierroksen tulosliuska saadaan valmiiksi nyt. Simon Ammann. Ja jos kaikki ennusmerkit pitävät paikkansa, niin nyt nähdään myöskin tuollainen 103.6 aivan varmasti, kun Simon Ammann sieltä tulee. Kyllä! Kirkkaaseen kärkeen. Nyt tullaan pitkällä. 139,5 metriä. Jäädään puoli metriä mäkiennätyksestä. Huima hyppy, ja Simon Ammann kyllä pystyy tällaisiin hyppyihin. On näyttänyt ennenkin näitä huimia loikkia. Erittäin hyvä tasapainoinen liike tällä keulalla, ja Simon Ammann näyttää todellisen hyppäjän taitonsa tässä. Ja katsokaapa tätä, vaikka aika korkealta tullaan, niin siitä huolimatta näihin metreihin Simon Ammann yrittää tehdä kunnon alastuloa, mutta hyppy on niin pitkä, että ei oikein kunnollista telemarkkia sinne saa, mutta ihan oikein tuomarit antaa sieltä 18 puolta, koska kaiken kaikkiaan tuo oli todella kaunis suoritus, ja Simon Ammann ottaa nyt oman paikkansa.